No moikka taas. Tänään me olemmekin täällä Taran lempipaikassa, eli pöydän alla. Tara otti taas pupun mukaansa, koska kyllähän pupunkin pitää Satu kuulla, eikö niin Tara? Kirjana meillä on tällainen kuin Hattulan väki. Tämäkin on ollut yksi mun lempikirjoja pienenä. Aloitetaan. Näin näette kuvaa samalla. Oli menninkäisellä kalastuslupa ja asuntona kantoon tehty oma pieni tupa. 1000 taiturin maine oli myös, eikä suotta. Nopeasti valmistui kenkäverkot nuotta. Oli lähellä järvi ja rannankaari ja järven keskellä pieni somasaari. Jos äiti saarelta lähti tavaroita noutamaan, niin vene piti ottaa ja ryhtyä soutamaan. Joskus piti hakea ainakin posti, joskus äiti lapsille uudet virsut osti. Tännekin on taas vähän piirrellyt nämä meidän pikkulapset. Saarten pikkuperheellä on vilttihattu kotina. Ei siellä haittaa myrsky eikä sateen ropina. Kun majana on hattu, ei mitään vanhaa kinnasta, niin menninkäiset puhuvatkin omasta linnasta. Siellä on tyttö, poika ja poika, pikkulapsia. Äiti oli ostoksille menossa taas kerran, mutta hän varoitteli ensin hetken verran. Ostosmatka sujuu pian tyynellä säällä. Tuon kakkua, jos olette kiltisti täällä. Tuhmia, jos olette, se selkäsaunaa tietää. Tuhmia kolttosia minä en voi sietää. Hän järven yli meloi, meni matkaan tovi. Hän koputti ja aukesi kannossa ovi. Äiti sanoi, tulin taas ostamaan lankaa. Vilkkaat lapset puhki ne vaatteensa hankaan. Niin kuluu paljon lankoja, varsinkin kun kudon ja paikkaan ja ompelen. Ukkeli sanoi, lanka on loppu kyllä, mutta kysypäs lukilta, se on pääsi yllä. Onpas iso lukki. Ei minulta liikene, sanoi hämähäkki. Jospa jossain muualla on täydempi täkki. Mutta vaikka naapureita oli aika monta, ei kellään ollut lankaa. Ihan toivotonta. Suolta lankaa löytyy eikä mäestä tai vuoresta. Se kuiskaus kuului etanan kuoresta. Mene rämeelle, nevalle, suo niitylle mene. Kertyypä niittuvillaa täpötäyteen vene. Niin äiti lähtee ja kulkua jatkaa. Suolle olikin pitkälti matkaa. Tänne menee suolle. Kotona saarella äidin pikkupiltit päättivät olla oikein kiltit. Että kun vene taas kotiin viilettää, kukaan ei ilman kakkua jää. Nuohotaan savupiippu, ehdotteli lapsista vanhin, viisas isoveli. Nuohotaan, sitten hella ei savuta. Aletaan ihan heti katolle kavuta. Ahkerat lapset jo ilman muuta kapusivat katolle kädessä luuta. Piippu oli pinttynyt noessa ja piessä, ja lapset huhkivat otsansa hiessä. No on oikein väritettykin sitten tätä kirjaa. Kun työ oli tehty, alettiin hokea. Piippu on siisti, mutta meissä on nokea. Nyt pesulle onhan järvessä vettä, muuten se äiti suuttuu niin, että lapset peseytyvät puhtaiksi pian, vaan miten saa vaatteista noin ja liian. Tyttö sanoi, äiti pesee pyykkinsä rannalla, tehdään niin, muut ovat samalla kannalla. Tyttö tuo padan pojat polttopuuta ja nuotio tehdään ilman muuta. Pyykkipadasta on apua toki, kun pyykki hautuu niin irtoaa noki. Kun pyykin saa narulle tällä säällä, se kuivuu ennen kuin äiti on täällä. Mutta unohtuu äiti ja unohtuu pata, kun he katsovat kokkoaan komeata. Menninkäinen veneessä onkin kalaa, ei tiedäkään, että kokko palaa. Kun tuuli savunhajua kantaa, hän vilkaisee kohti saaren rantaa. Onko täällä kiva kirja? Mikä tuli se siellä roihua? Hän soutaa, että kokassa kuohuaa.
Lapset pelästyvät. Tulee jonkun vene. Mennään piiloon. Mene sinäkin mene. Tuli leimusi nyt niin valtavasti, että levisi hattumajalle asti. Vene kiiti rantaan niin lujaa, että menninkäinen ammensi ensin kauhalla vettä. Lapset, tulkaa ja auttakaa. Täytyy jo veneellä ammentaa. Ja äkkiä lähtee käsistä, kun alkaa tulella leikkimään. Otettiin veneeseen täysivesilasti ja loiskautettiin se majalle asti. Sammuihan tuli, kun voimia käytti, mutta voi miten mustalta piha nyt näytti. Pelkkä piippu siellä törröttää nyt, mitään muuta ei tuvasta jäänyt. Tuli itku, ei äiti nyt kakkua lupaa, kun pihalla ei ole edes tupaa. Menninkäinen torui, vaikka kakku laittaa, teille pitäisi vitsat taittaa. Antaisin teille ansion mukaan, sillä eihän tulella saa leikkiä kukaan. Mutta lapset sanoivat, ei älä lyö, tehdään uusi maja, se on tärkeämpi työ. Lapset toivat kaarnaa jos vaikka mitä, myös tuohta kun menninkäinen tarvitsi sitä. Niin nousi maja ihan ympyräinen ja tuohikaton naulasi itse menninkäinen. Vanhan piipun ympärille tehtiin uutta taloa, ovet ja ikkunatkin, että saatiin valoa. Menninkäinen sanoi, se on pyöreä kuin rulla. Ja valmis, saisi vaikka äitinne tulla. Pikkusisko pelästyi, ei vielä toki, vaatteissa on yhäkin pikiä noki. Tästä ei äiti ainakaan kiitä, mehän ei muistettu pestä niitä. Ukkelipa sanoi joka tenavalle, vetiin lapset ja peiton alle. On myöhä jo, ilma alkaa jäähtyä täällä, ja teillähän ei ole vaatteita päällä. Heti tupsahti lapsia täyteen peti, ja ukkeli sammaleen peitoksi veti. Äitikin souti kotiin ja villoja toi, ja hämmästyneenä aprikoi. Onko majani tosiaan laihtunut, vai tykkänään toiseksi vaihtunut? Tantereet karrella ja savun hajua, kerro pian miksi, en lainkaan tajua. Ukkelin puhetta kuullessaan lysähtää äiti parka istumaan. Oi voi, hän voihkii yhä uudelleen. Ne lapset, kohta en tiedä mitä teen. Ukkeli sanoi, se on totta tosin, mutta se hoituu, jos sallit, että kosin. Lapsosten kujet voisin lopettaa, paljonkin hyvää heille opettaa. Asuisimme talvet siellä meillä, kesät asuisimme täällä teillä. Kesä sujuu täällä hilpeämmin, talvella taas on kantomaja lämmin. Suostu kosintaan ja pyydetään, maamyyrä vanhus meidät vihkimään. Sellainen loppu tuli tälle tarulle. Äiti pesi vaatteet ja vei ne narulle. Sitten pyysivät anteeksi lapsikullat, ja äiti heltyi ja tarjosi kakut ja pullat. Se oli sen pituinen se. Tästähän me nyt sitten opittiin, että ei saa tulella leikkiä. Se on vaarallista leikkiä se sellainen. Ensi kerralla me luetaan taas satu ihan uudessa paikassa, mutta missä? Se nähdään sitten. Hei hei!